Morjes, mormil, jenne, muu, myyrät. Tässä nyt eka koppa on valmiina. Tämähän oli hiottu, tästä oli... Niin tämä oli uusi, tässä ei ollut sit merkkiä ollenkaan. Niin. Tämä on ihan hyvä nyt, näin. Mä en tiedä, kestäisikö tuo lakata päälle. Mistäs mä sen kokeilisin muuten? Laittaisikohan tämän tarran vaikka tarran tänne? Tarrapaikan tarra. Tarrapaikasta tuli tarrat. Enää ollut kalliitakaan. Se toinen on tuolla nyt perkele, kun siitä jo... Ai, kun joutui hiomakoneella poistamaan sen tarran, kun se, sen V6545, mikä mittu magnatarra se oli, niin... Ja se oli lakattu päälle ja eihän se siitä irti lähtenyt repimällä millään. Niin tota noin, ajuun sen saatana hiomakoneella hiomaan pois ja sitten mä vedin siihen pohjat ja sitten mä vedin siihen vähän mustaakin ja se on tullut vessassa. Ja täytyy nyt sitten tota noin villalla hioa, missä mun villat loput on. Tässä on tälläin nöötti. On sitten jossain. Villalla vaan... Ihan sileeksi, tota noin. Sitten pläjäytetään siihen tämä tarra. Perikele, kun tää ei peittänyt sit vanhaa tarraa. Se on jäänyt täältä silleen tyhmästi näkyviin. Niin, vaikka olisi kuinka yrittänyt suunnitella, niin ei mitenkään ei. Oli pakko poistaa se tarra. Hiomallahan se lähti. Näisin mitä. Se on tollaset... Siellä on nyt pohjamaalia ja sit on hiottu ja nyt täytyy villalla hios se koko koppa ja vetää se mustaksi. Ja, kyllä siitä hyvä tulee vielä. Kyllä mä ainakin uskon niin. Uskohan on sellainen juttu, että perkele kun se tehdään, niin se tehdään. Kyllä se sinne onnistuu. Tää on ihan hieno tää hornetarra. Enempää tähän mitään, tästä mikään tarraa muotuu, mutta kun alkuperäistä tarraa olisi pitänyt ostaa perkele pari. Ja olisikohan ollut 35 puntaa. Se mokomakin tarrapari, mistä mä olisin tarvinnut toisen. Ja sitten kun ei ole luottokorttia, niin mä en tiedä, millä mä olisin se edes tilannut sieltä. Jaha, sieltä kiittelee niitä paista perunoitteja ja jauhelihakastiketta. Kello on 17:03. Sehän on ihan sopivasti syömiseen. Niin antaa sen kuivuhton tarran siellä aikaa, ei kun sen maalauksen. Se on morjens.